Miten menee tyypit? Ollaan takas tän pelin M kanssa ja uusi video. Tää on lisää näitä botteja. Ai niin. Nää on level 2, okei. Okay. Boom. Eli no, tilatkaa ja tykätkää. Ja kokeilkaa tätä peliä. Tää on Dragon Ball S demo version. Me ehkä tuon joskus pelaa sitä oikeat versioon, mut joo. Me katsotaan nyt, että mikä tää on. Meidän piti viime jaksossa kattoo. No niin. Onks toi se Rabbids tyyppi? Onko? What is this? Se on Rabbids. Taistellaanko me tätä tyyppiä vastaan, mutta mä oon noobe kai sillä. Okei. Mä pystyn dodgeaa siis. Jos mä vaan alan niinku jos mä spämmään tätä äijää. Okei, me ei pysty. Tee se charge up. Au! Ei, mä missasin. Mun pitää kai sit vaan... Haha! Tää ei pysty tehdä tätä. Boom! Ei! Finish? Ei kai me jo voitettu, come on. Mä level lappasin, okei. Okay. Mitä hehehe? Tää sanoo jotain, okei, mä skipataan vaan tää. Mennään suoraan taisteluun. Mitä? Sä varoit just ton. Etkä varona. Ei. Etänä. Playtime is over. Mitä vitsi? En mä tälle ollut valmis. Hei, Boom! Mitä sä tolle teet? Juked, I. Kai mun pitää sit vaan dodgea noita. Au! Mun pitää kai vaan mennä sen lähelle. Au! Mitä? Nyt se ampuu 3! Pystyt sä dodgea? Ei. Ei, this game ends now. Mikä tää on? Boom! Boom!
Sä oot heikkona prapaja. Dodge. Mä oon oikein dodge. Ei, se on varmaan hermostunut. Mitä? Taas playtime's over? Ei, toi ottaa ihan vitsisti. Ei! Jos mä vaan niinku otan sut tälleen. Mitä sä teet? Ei! Et sä pysty. Mitä? Eiks mä pysty? Oi. Suoraan sun vieressä! Sä otit ton. Tolleen. Boom. Ah. Et saa yhtään. Tired tosta. Au. Mä oon vielä viik! Et on tosissas! Au! Mä kuolen! Au! Ei, no way, mä voitin. Die, okei. Ei, tätä ei voi skipata. Control is on air. Onks se häntä? Jos se otti siitä, eikö se satu? Silloin! Nyt se tyylin kaatuu. Osa ei pysty puhua edes. Mutta jos sehän voi trollaa. Muistaakseni se oli sen toisen isoveli. Please believe my brother. No niin, se oli trolli. Okei. Okay. 貴様のような間抜けは珍しいぞ。まんまと引っかかるとはな。俺は弟であろうが殺すことに何のためらいも持たん。次は貴様の番だぞ。これは避けられる。Okei. Onks toi tyyppi, joka tuhoaa sen tuolta tulemassa? Onks toi sen lapsi? Joo, leave alone my dad. My dad. Jätä rahaa minun isäni. Toi varmaan sattuu. Kato sä toi scratchi tossa keskellä. Mikä on tämä lapsi? Kuolee!
Mä luulin, että se otti taas siitä hännästä. Mut jos toi nyt vetää, niin sehän vetää ne molemmat. Ja molemmat kuolee. Special Beam. Kanen. Eli siis Special Beam tykki. Spesiaali tykki. Spesiaali lasertykki, okei. Okay. No, kiitos kun katsoitte. Jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanavaa. Se on VJRM345. Moikka! GG!